No, mennään sitten siihen, että miten näitä teidän rahoja käytetään siellä kunnassa. Ja esimerkki edelleen vantaa se noin 7200 euroa vuodessa. Niin siitä ähm, menee kolme tuhat, noin 3000 euroa menee sosiaali- ja terveyspalveluihin, noin 2000 euroa menee koulutukseen ja kasvatukseen ja kulttuuriin. Ja noin tuhat euroa menee niin sanottuun maankäyttöön, eli kadut, puistot ja liikennealueet. Ja sitten se loppu 1200 menee noin puoliksi yleishallinnon ja investointien kanssa. Ja tässä on ne mittaluokat. Ja katsotaan sitten sitä sosiaali- ja terveystointa, että miksi ihmeessä se vie niin paljon, kolme tonnia, se vie melkein puolet koko potista. Niin se, mikä sen tekee älyttömän kalliiksi tällä hetkellä, on tuo erikoissairaanhoito. Siihen käytetään Vantaalla 1053 euroa per asukas vuodessa. Aivan valtavan paljon ottaen huomioon, että miten pieni osa asukkaista sitä erikoissairaanhoitoa sitten tarvitsee ja käy. Sitten Toinen kohtalainen potti siellä Soster-alueessa on terveyspalvelut. Terveyskeskustoiminta vie 425 euroa per asukas vuodessa. Kaikki asukkaathan eivät suinkaan näitäkään käytä. Se on noin puolet asukkaista, jotka käyttää. Ja loput on sitten työterveyshoidon piirissä tai yksityisten lääkäriasemien asiakkaita. Ja sanotaan, että vanhus ja vanhuspalvelut on kalliita, mutta Vantaan kaltaisessa kunnassa, missä meillä ei ole kovin paljon näitä vanhuksia lopulta kuitenkaan verrattuna muualle Suomeen, niin meillä, meidän vanhusten ylläpito maksaa noin 100 euroa per asukas vuodessa. Ihan kohtuusumma mielestäni.